Moro eli Sempsu YT taas täällä ja mun kaveri Vili ja nyt me päästään. Jos ei kuulu, niin siis oli Sempsu YT moro ja sitten mun kaveri Vili. Nobo. Ihan nobo. Mitä nyt pitää kuvata Nobitella? Mä laitan tän nimeksi Nobitella. Siis se mitä on Vili Kiittäri. Vai mitä? Laittakaa kommenteissa vaikka, kirjoittakaa sitten teidän mielestä video on ihan novo. Ja tykätkää muuten videosta, laittakaa liikkeen. Niin se on ihan samaa. Subscribe to Pitbull. Joo, ei tiedä ympäri. Siitä 8. Ihan niin. Pelataan vaikka vielä Minecraftia. Ei. Ihan noob. Pelin nimeksi tulee Noobi pelaa.